Näetkö sä siellä ollenkaan mitään? En näe. En mäkään. Ah, moi, mä oon Samppa. Moi, mä oon Hilja. Ja me ollaan tänään täällä Lavialla. Mitä me täällä oikein tehdään? Me etsitään sellainen 14-vuotias Joeli ja me aiotaan mennä yllättämään se sen mökille. Let's do it. Joel, me tullaan! Elikkä mä oon Joel, mä oon 14-vuotias ja Tampereelta kotoisin. Mä ajattelin kokeilla jotain uutta ja siksi pyysi Summerin porukan meidän mökille. Tarvitaan olla nyt Joelin talon luona. Toivon mukaan. Moi! Moi! Mä oon Samppa. Joel. Terve, mä oon Hilja. Moi. Tulkaa vaan sisälle. Okei. Okay. Ai katso, teillä täällä on oikein televisio. Teillä on täällä sähköt vai? Joo. Tää on vähän niinku tällainen mökkikotiristeytys. Siisti mestä. Tuolta löytyy varastoja ja keinuja. Mikä tää on? Se on maakelari. No niin, tää on ihan... Jumala, täällä on pimeätä. Niin täällä on ihan hirveen pimeätä. Ei täällä näe mitään. Tämä on hyvin mielenkiintoinen paikka. Siellä rata! Ei oo oikeesti. Herra Jumala. Hämähäkin seitti. Hämähäkki! Mä kosken siihen. Et kosken. Se liikkuu. Se on kuollut. Se liikkuu. Okei, mun on pakko päästä. Tuo oli ihan täynnä hämäkkejä. Älkää menkö. Hei Joelta, me tehtiin sulle tähän pieni piknik, kato. Silloin sun äidin ei täydy aina kokata ruokia. Niin. Tässä on vaikka mitä. Mitä sä muuten harrastat? Mä harrastan partioa. Okei. Okay. Partion lisäksi mä pelailen pelejä ja sitten valokuvausta. Onko sulla jotain lempi videopeliä? No, mä tykkään pelailla aika paljon kaikenlaista, mutta just jotkut FPS-pelit ja semmoset. Okei. Mä ajattelin, että me otettais sellainen croissantin syöntikilpailu, eli omalla tyylillä koitat syödä sen croissantin. Ja sit kun ootte syönyt sen, niin koitatte viheltää, tai sit se olisi niinku merkiksi, että oot syönyt sen. Nyt! Viheltä vaan! Noi! Mä tiedän, että meidän kanssa on ollut tosi siistiä niin tehdä tänään kaikki juttuja. Mutta hei, sieltä tulee joku auto. Ei vitsi. Tai on muuten aika siistin näköinen auto. Niin jännitys kasvaa. Terve. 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 Silloin kun mä huomasin, että se on Deata, niin mä ajattelin, että ei voi olla totta, että miten se tänne tuli. Oli sillä super siistiä. Joo, eli me ajateltiin, koska te kummatkin nyt olette tällaisia sisäpelaajia, että jos olisi joukkueet Summeri ja sitten te olisitte yksi joukkue, niin ottaa selvää, että miten näistä perinteisistä tällaisista mökkipeleistä ja muista, että kumpi voittaisi sellaisen matchin, niin kokeillaanko? Kokeillaan. Me pitää keksiä joku hieno joukkueen nimi. Meillä on voittajat. Totta. Joo, me ollaan joukkueen voittajat. Paha aika rohkeaa, voittajat meidän Summeri. Heitä palikkaa, kaada muita palikoita. Kokeileks sä aika? Mä voin kokeilla aika. Kokeilla hirveät paineet, että mä en osu yhtäänkään noista. Kato. No niin sieltä kyllä siellä. 8 pistettä. No niin joo. Tästä se oli aivan sika hyvä. Okay. Jos mä toi 11 ja 12 saisin tosta. No niin, kaikki kumoo siitä. Kolmonenkin lähti vielä. Täältä lähtee, tää on mun nousukausi. Mun elämä niinku nousee taivaisiin. Mä kaadoin jo 11. 11 pistettä! Henkinen no, niin kaada. Ajatuksen voimaa. Mä luulen, että mä olin huono heittää, mutta siis tää on kyllä jotain. Voittajat voitti. 1-0. Tää oli kun valkkas oikein nimen, niin heti tulee voitto. Suomi on ainoa maa, missä voi kysyä ihan totisesti, että milloin sä oot viimeksi heittänyt saapasta. Tässä lähtee. Tää on niinku tyylinä, että se meni pystyyn. Kivasti kaikki kukkalaitanut siitä alas. Hyvä. No. Tää oli ihan hyvä. Joel on kingi, siitä emme tingi. Joel on kingi, siitä emme tingi. Joel on kingi, siitä emme tingi. No sieltä lähti muuten. Sieltä tuli. Se oli nätti. Koska tää on viimeinen laji. Tää on 2 pisteen laji. Mitkä fiilikset? Jännittää tosi paljon. Onks tää nyt se tilanne, että mun pitää hävitä, että niinku teille tulee hyvä mieli? Kumpi voittaa? Veikkaan, että kyllä Deata ehkä voittaa.
Se nähdään sitten. Paikoillanne! Valmiit! Ai ai, nyt tais käydä silleen, että Deata oli ensimmäisenä täällä. Tämä päivä on ollut ihan sikakiva just, että laitat tällai ulkona ja muiden kanssa. Ei pitää hauskaa. Team voittajat! Kyllä mä voisin ehdottomasti noin summerilaiset uudelleenkin kutsua kylään, että oli niin siistiä. On aika juoda vähän kannusta jotain. Vaikka me ei voitettukaan tätä kilpailua, niin oli tosi siisti olla Joel sun mökillä. Kiitos, että päästiin tulemaan. Jep, ja me jätetään nää nyt juhlistamaan tällä voiton juomalla tänne. Joten moro! Moikka! Hei, kippesi kulos.